täällä on tänään markkinat. Me ollaan Trangissa ja tää on meidän viimeinen stoppi ennen Malesiaa, joten meillä on vika ilta itse asiassa Thaimassa todennäköisesti. Ja sen kunniaksi me ollaan tultu tänne markkinoille. Tuolla saa hirveästi kaikkea hyvää ruokaa ja me ollaan tässä tuosta pystyruokaa. Kyllä, tässä on meidän dinner tänään. Eli mulla on tässä tummaa riisiä. Ja sitten tässä on kananmunaa, vähän kurkkuu tuolla tai selleriä, kiinalaisselleriä ja sitten tämmöisiä pieniä rapuja. Sitten Inkalla on myös riisiä. Sitten kananmunaa. Lihaa, tuo varmaan porsasta veikkaisin. Tai saattaa olla nautakin kyllä alle itse Tämmöstä... Ja sitten on tämmösiä vähän, kyllä tää on rasvasta paistettua taikinaa, vähän niinku tippaleipiä. Tää on ihan sikahyviä, tämmösiä rapeita. Nautin. Ja sitten on sticky rice, koska oli pakko vielä. Mä en tiedä mikä on Malesian suhtautuminen sticky rice, joten mun pakko saada tänä iltana siihen vielä Se on tämmönen yllättävä, mitä tulen kaivaamaan varmaan Suomessa. Kyllä, ihan älyttömän hyvää. Mä syön tätä aina, mä ostan pussillisen ja syön sen aina silleen vaan niinku snackiksi. Kyllä, se on siis Kärisiä. plain rice, siinä ei ole mitään mausteita. Kyllä voisi just chilikastikin kanssa, silläkin se toimii. Mutta se on tommoista siis tahmariisiä. Tosi... Sä pystyy niinku muotoilemaan niin. tämmösiä... Tosi paljon gluteenia, niin se tahmauta tulee kun se höyttää, mutta on hyvä. Nyt nautimme tästä ja sitten lähdetään tutkimaan lisää markkinoita tuolla. Odotan intoa, siellä on vaikka mitä. Siellä on vaikka mitä. Lauralla on tässä taiteellinen kuvaushetki menossa. Nähdään Instassa. Kyllä. Voin antaa sneak peekia. Kumpikahan näistä ehtii ensimmäisenä ilmoilla. Lauralla on tämmönen... Tää kohta kun sä saat sen kuvattua, niin näyttää miten hieno se on. Okei. Kattokaa mikä rainbow-kakku. En tiedä missä maistuu, siinä on vaan sihakasti. Älyttömän hieno. Ja mulla on cookies and cream jäätelöä, mikä on ihan täydellistä. Tämä on siis meidän viimeinen päivä, tai viimeinen hetki, viimeinen tunti Thaimaassa oikeastaan menossa. Me ollaan rebeleitä ja me ollaan Hatjaissa, eli kaupungissa, mikä on semmoisella listalla, missä ei suositella käymään. Mutta siis tosi viehättävä kaupunki, ihan olen tyytyväinen. Täällä Etelä-Thaimassa on joku vähän poliittisia levottomuuksia, niin sen takia siis kyllä turistia ei niinkään tänne sitten tavallaan houkutella. Mutta ei oikeesti mikään semmoinen jatkuva uhka ole, vaan niinku, jos oot väärässä paikassa väärään aikaan, niin referenssinä sanottakoon tähän, että Bangkokia on myös pidetty kohteena näissä iskuissa, että samalla tavalla sinne silti rovaa tuhansia turisteja. Kyllä. Mutta nyt vähän on sillä tavalla haikea, että miettii kaikkea, mitä me äsken tässä syötiin ja silleen, että mitä vielä Thaimasta saa. Mutta Kengät 4 päiväreissulla. Niin, aha. Mutta toisaalta odotan innolla Malesiaa. Kieltämättä. But the work here we come. Kyllä. Näihin kuviin. Näihin tunnelmiin. Hei hei Thaimaa.